Me ollaan Peltosen perhe. Mun nimi on Veera ja tässä on mun mies Manuel. Meillä on lisäksi 3 lasta. Vanhin on Sakarias, 6-vuotias. Sitten on Gabriela, 4-vuotias. Ja sitten nuorimmainen on Dominik. Hän täytti just 2. Me asutaan tällä hetkellä Keravalla ja toimitaan siellä paikallisessa seurakunnassa, eli Kerava helluntai-seurakunnassa. Manu on ollut siellä koko ikänsä oikeastaan ja mä pääsin sinne mukaan sitten, kun mentiin naimisiin ja liityin sinne. Ja ollaan oltu siellä tosi aktiivisia oikeastaan läpi vuosien. Alkuun oltiin paljon nuorisotyössä ja sitten kun tuli lapsia, niin sitten siirryttiin enemmän tähän perhetyöhön, mitä me tällä hetkellä siellä vedetään myös. Meidän lähetyspolku on saanut alkunsa oikeastaan jo kauan aikaa sitten. Mun mummi Helmi Nieminen oli aikoinaan tosi vahva lähetysihminen ja hän teki pienempiä ja isompia lähetysmatkoja aikoinaan eri puolille maailmaa. Itse muistan jo silloin niin kuin pienenä meillä kotona oli myös semmoinen ehkä vahva semmoinen lähetyshenki oikeastaan ja mummin kautta tiedettiin, niin kuin, että lähetystyö on hyvä juttu. Ja sitten vuosien varrella sitä vähän niin kuin haki sitä omaa lähetysnäkyä ja kutsua ja sitten me tavattiin ja ruvettiin seurustelemaan ja hyvin alkuun ruvettiin puhumaan myös sitten siitä yhteisestä lähetysnäystä. Eli tuosta reilu vuosi sitten alettiin ottaa semmoisia selkeitä askelia sen suuntaan, että se vihdoin alkaisi toteutumaan. Lähdettiin tuonne Keuruulle Tellus-lähetyskurssille, mikä on entinen lähetyslinja. Ja sitten viime kesänä oltiin tuommoisessa lyhytaikaisessa lähetysharjoittelussa. Ja ennen kuin lähdettiin lähetysharjoitteluun, niin meillä ei ollut mitään selkeää kansaa tai maata vielä sydämelle. Ja me mentiin sinne avoimin mielin. Ja kun tultiin takaisin, niin rukoiltiin ja pyydettiin seurakuntaa myöskin rukoilemaan asian puolesta. Vähän sen jälkeen sitten meille tuli oikeastaan 2 maata, 2 vaihtoehtoa, jotka meille voisi olla sopivia ja sitten alettiin rukoilemaan niiden puolesta. Ja aika nopeasti tuossa tänä syksynä Jumala näytti monin tavoin ja seurakunnan rukousten kautta, että meidän kohdemaa tulee olemaan Japani. Japani voi monelle kuulostaa vähän ehkä yllättävältäkin lähetystyön kohteelta. Sehän on vauras maa ja ihmisillä on hyvä olla ja siellä ei kukaan kuule nälkää, miksi sinne pitää lähteä. Japanissa on maailman toisiksi suurin saavuttamaton kansaryhmä ja siellä on tällä hetkellä noin 1% kristittyjä. Paikallisten pastoreiden keski-ikä on noin 70. Eli siellä ei niin kuin paikallisiakaan tekijöitä ihan hirveästi löydy. Tämän seurakunnan pastori, jonka kanssa me mennään tekemään sitä yhteistyötä, niin hän on nimenomaan pyytänyt, että saataisiin läheteiltä tukea tähän työhön, mitä he siellä tekee. Ja Japanissa me muutetaan Kioton lähelle, vähän pienempään kaupunkiin. Me mennään sinne yhden paikallisen seurakunnan, suomalaisten aikoinaan perustavan seurakunnan yhteyteen. Ja tullaan siellä auttamaan heitä perhetyössä. Ja toki alkuun meidän täytyy perheenä opiskella sitten kieltä oikein kunnolla, että me päästään siihen kielen ja kulttuuriin muutenkin mukaan ja siihen työhön enemmän. Japani kielenähän on aika haastava. Siellä pitää opetella 3 erilaiset merkit ja siellä pitää olla myös tietyn tasoinen se kieli ennen kuin pärjää esimerkiksi sitten virastoissa tai muissa. Ja riittävän kielitason saavuttaminen intensiiviopiskeluna kestää noin 2 vuotta ja meillä perheellisenä siihen varataan semmoinen 3 vuotta alkuun. Tämän japanilaisen seurakunnan, jonka työyhteyteen me näin alkuun ainakin mennään, niin heidän näkynä on perustaa semmoinen toimintapiste, jolla saadaan niitä paikallisia mukaan seurakunnan toimintaan. Ja se näky on laajentunut niin, että se voisi toimia myös lähetyskeskuksena, jonne sitten voisi mahdollisesti tulla ulkopuolelta lähettejä ja sitä kautta voitaisiin olla saavuttamassa laajemminkin japanilaisia. Meillä on sydämellä lapset ja perheet. Tietenkin perheet on se perusyksikkö yhteiskunnassa ja perheiden hyvinvoinnista riippuu hyvin pitkälti yksilöiden ja myös yhteiskunnan hyvinvointi. Ja näin se on hyvin tärkeää aloittaa se sieltä ja me ollaan perheenä siellä niin se on myös luonnollinen tapa olla mukana siinä elämässä ja työssä. Ja se on ihana ajatus jotenkin, että voidaan koko perheenä tehdä sitä lähetystyötä. Se ei tarvitse olla niin, että lapset vaan kulkee mukana ja käy välillä ehkä jossain sitten toiminnassa mukana, mitä me tehdään ja pääsee näkemään, mitä äiti ja isi tekee, vaan he pääsee olemaan konkreettisesti osana sitä lähetystyötä sen perhetyön kautta, missä he nyt jo tällä hetkellä meillä omassa seurakunnassa kanssa kulkee siellä hyvin mukana ja avaa myös jo nyt sellaisia ovia, mitä tuntuu, että ei kahdestaan niitä ovia saataisiin auki, vaikka kuinka remmottaisi.
Ja tämän paikallisen seurakunnan tässä uudessa toimipisteessä heillä olisi näkynä saada myös siellä paljon tätä perhetyötä eteenpäin ja nimenomaan järjestää vaikkapa päiväleirejä tai perhekahvilaa ja äitilapsipiiriä tai vanhempilapsipiiriä. Ja siinä me oltaisiin sit vahvasti mukana. Ja yksi iso näky myös on, että me saataisiin vastaanottaa sinne tiimejä Suomesta tai muuallekin päin maailmaa. Ja me on itse joskus aikoinaan vedetty aktioita, oltu aktiojutuissa mukana ja me on nähty, miten se voi innostaa ihmisiä lähetystyöhön ja ylipäätään Jumalan valtakunnan työhön. Kun me lähdettiin edistämään tätä meidän lähetystyötavoitetta, niin ensimmäisenä juteltiin omassa seurakunnassa, Keravan helluntai-seurakunnassa. Ja siellä vanhemmisto tuki tätä meidän näkyä ja on siellä yhdessä rukoiltu asian puolesta. Ja tässä matkan varrella sitten asiat on vahvistunut niin, että Keravan helluntai-seurakunta tulee toimimaan meidän työnantajana ja lähettäjänä. Mutta meidän seurakunta yksin ei taloudellisesti voi meitä lähettää, joten me tarvitaan myös muita seurakuntia. Ja lisäksi me pyydetään ja tarvitaan myös paljon rukoustukea tähän prosessiin ja oloaikaan ja elämään siellä. On ollut tosi hieno myös huomata se, että kun me jaettiin tätä meidän näkyä seurakunnalle, niin siellä Jumala on oikeasti avannut myös muiden ihmisten sydämiä tämän asian suhteen niin, että me koetaan, että se on yhteinen näky ja tosiaan me ei olla yksin lähdössä, vaan yhdessä me tehdään tätä työtä ja yhdessä meidät on siihen kutsuttu. Ja todella tuntuu siltä, että Jumala on avannut ihmisten sydämiä ja avannut meidän sydämiä ja mieltä niin, että me ollaan ne, jotka ollaan lähdössä tähän prosessiin, mutta yhdessä me ollaan tekemässä tätä työtä ja yhdessä me ollaan viemässä Jumalan valtakuntaa eteenpäin.